joku sinne päin, kun tullaan nyt sitten Arjen Unity-pohtiin. Ja nyt sitten ai, kun pyörii ympäri ja siellä on kaksi autoa täysin väärään suuntaan. Ja nyt käy pahasti 3-4 autoa tässä kolarissa ja lakkaa olemasta. Ja tuleeko safety car? Jos ei tule, niin voi herra jumala, siellä on täysi kello 5 ruuhka. Eihän tässä ole mitään järkeä. Nyt suoraan lähtee varikolle useampi auto tuosta tilanteesta. Ketä siellä kärsii tästä? Siellä on ainakin penniviisas Alfa Romeo.